Terve! Tällä kertaa käydään läpi erilaisia suomalaisia ryhmiä. Ja näitä käydään nimenomaan sillä perusteella, että minkälaisia nämä ryhmät on luonteeltaan. Ja mä en tässä videossa käy läpi sen kummemmin, että minkälaisia vaikka näiden ryhmien murteet on, koska kaikki murteet on hienoja. Ja mä en myöskään käy mitään sellaista taloudellista asemaa tässä läpi. Ja nämä arviot siis perustuu mun henkilökohtaisiin kokemuksiin kaikki. Ja jostain näistä ryhmistä mulla on enemmän kokemusta ja jostain vähemmän. Mutta mä käyn näitä sillä perusteella, että mikä on se mun niin kuin intuitio tästä ryhmästä. Aloitetaan tuosta Helsingistä, eli se on tää eka kuva tässä. Ja Helsinki on, mulla on positiivinen kokemus helsinkiläisestä, uusmaalaisesta. Ja sen perustuu siihen, että yleensä jos mä oon ollut uusmaalaisten kanssa, niin ne on aika hyvin, ne ottaa porukkaa mukaan. Ja myöskin sanoisin, että he on aika sosiaalisia luonteiltaan. Heistä ei ole vaikea saada irti asioita ja keskustelua. Et siinä mielessä positiivinen. Mutta ainut sellainen miinus tässä ryhmässä on se, että jos sä oot helsinkiläisten kautta uusimaalaisten kanssa tekemissä, niin sun pitää olla aika sellainen poliittisesti korrekti. Eli ei saa heittää mitään ihan hirveän raskasta läppää heille. Ja siitä syystä mä laittaisin muuten heidät tohon parhaimpaan, mutta mä laitan heidät tähän arvosta ryhmään. Mutta sanoisin, että helsinkiläiset on tosi hyvä ryhmä siinä mielessä, että jos sulla on mikä tahansa tausta, niin sä tuut parhaiten helsinkiläisten kanssa toimeen. Ja seuraavaksi meillä on ryhmässä hämäläiset. Ja mä puhun aika lailla tamperelaista perspektiivistä tästä ryhmästä. Ja sen perusteella, mitä mä oon asunut Tampereella, niin tamperelaiset on hyvin reiluja. Eli heillä ei ole sellaista minkäänlaista kieroilua tamperelaisessa kulttuurissa kautta hämäläiskulttuurissa. Kuitenkin sanoisin, että tamperelaisista on välillä aika vaikea saada irti asioita. Jos mietitään vaikka tätä Raipe-Helmistä ja näitä haastatteluja, niin siinä käy selväksi, että toimittajatkaan ei aina saa irti tamperelaista paljon. Ja ehkä tamperelaiset on ryhmänä muutenkin sellainen, että he ei ole ehkä kaikista sosiaalisimpia. Sen takia mä laitan heidät tähän neutraaliin. Ja tamperelaisilla myöskin on sellainen omanlainen huumori, eli sellainen kummelihuumori. Ja tää perustuu osittain siihen just sellaiseen sosiaaliseen kömpelyyteen. Sanotaan, että on aika tyypillisiä suomalaisia sen perusteella, että jos menee tuonne maailmalle, niin tuntuu, että kaikki muut maat on sosiaalisia tällaista tamperelaista perspektiivistä. Ja seuraavaksi käydään Turku läpi. Oikeastaan Turusta tai tästä Varsinais-Suomesta mulla on aika paljon kokemusta Intiajoilta. Ja tulee päällimmäisenä mieleen, että he on aika sellaista huumorikansaa. Heillä on hyvät läpät ja on sellainen omanlainen kommunikointityyli. Ja mun on välillä, sanotaan ihan suoraan, että mun on välillä vaikea saada selvää heidän huumorista. Et esimerkiksi jos on porukkaa jostain Salosta tai jostain Eurajoelta, niin mä en oikein aina saa irti. Tuntuu, että he ei oikein ota asioita tosissaan. Ja he on vähän niin kuin tässä on tuntemattomassa sotilas, tää Hietanen. Ne muistat, että mulla oli just tällaisen Hietasen kopio samassa tuvassa mun intti-aikoina. Ja sellainen yksi asia, mikä erottuu aika lailla näistä varsinaissuomalaisista, niin on sellainen, että heillä tuntuu olevan joku sellainen eläimellinen vaisto siihen, että minkälaisia ihmiset on. Eli he on tosi hyviä siinä, että he tietää heti, että mikä joku henkilö on miehiä tai naisia. He tietää heti sen, että onko joku
kannattaako jollekin vaikka ryttyillä tai sopiiko joku vaikka johtajaksi. Ja tämä tuli Intissä monesti ilmi. Ja tämä on varmasti yksi syy, minkä takia, jos mietitään vaikka jotain suomalaisia maajoukkueita, futista tai jääkiekkoa, niin aika usein itse asiassa turkulainen on kapteenina. Eli jos miettii huuhkajia, niin Radetski kapteenina tällä hetkellä. Jos miettii jääkiekko-leijonia, niin aika usein siellä on ollut turkulainen kapteeni, eli Koivuveljekset, tai sitten tämä Mikko Rantanenkin, hänkin on muistaakseni ollut maajoukkuessa, jos se kapteenina, niin varakapteenina, ja sama Coloradossa oli. Ja onhan siellä sitten Rasmus Ristolainenkin esimerkkinä. Ja mä luulen, että tämä perustuu siihen aika lailla, että he on hyviä ihmistuntijoita. He tavallaan niinku, heillä ei mene kauaa siinä, että he tietää, että onko joku henkilö hyvä johonkin tiettyyn rooliin. Ja mä laitan oikeastaan, tämä on oikeastaan vaikea valinta, kumpaa mä laittaisin. Mä laitan heidät tähän arvostan kategoriaan, koska mulla ei niinku suoraan sanottuna heistä huonoja kokemuksia ollenkaan. Ja jos mulla olisi yksikin huono kokemus, niin mä laittaisin heidät tuohon neutraaliin kategoriaan. Ja seuraavaksi meillä on tämä kalakukko, eli savolaiset. Ja mulla on heistä aika paljon kokemuksia, niin työelämästä kuin ihan perhetutuista. Ja savolaiset on sinänsä, he on sosiaalinen ryhmä, siitä ei pääse mihinkään, että he on hyviä tarinankertojia. Ja jos on porukassa, niin savolaiset yleensä he ottaa sellaisen niin kuin, he on vähän niin kuin sen yhteisön moottoreita, eli he aika hyvin tuo itteensä esiin. Ja siinä mielessä positiivinen vaikutus sille ryhmälle, mutta mulla on oikeastaan heistä jonkun verran sellaisia negatiivisia kokemuksia. Ja tässä on tietysti savolaisista sellainen stereotypia, että he on vähän niin kuin kieroja. Se oikeastaan mulla tulee näistä mun kokemuksista ilmi, että he on vähän sellaisia, että he saattaa, jos on joku ryhmä, niin he saattaa puhua vähän niin kuin selän takana jostain henkilöistä. Eli se käy ilmi tietyissä tilanteissa. Esimerkiksi kerran olin kesätöissä ja tuli sellainen yksi uusi tyyppi sinne ja se oli savolainen. Ja joo, meillä tuli hyvin juttua. Savolaisessa ei ole se, että sä et tulisi juttua heidän kanssaan. Mutta hän sitten, tämä kyseinen henkilö, kun mulla oli sellainen, mä olin siellä töissä, sitten mulla oli joku sellainen, että mulla tuli jalkaan sellainen vamma. Ja mä joudun sen takia ottaa pari päivää sairaslomaa. Ja sitten sen jälkeen mulla oikeastaan mä annoin sille työnantajalle sen paperin tavallaan siitä sairauslomasta. Ja sitten tämä savolainen, jonka kanssa me oltiin ihan hyvin tullut toimeen, niin hän sitten siinä, hän luuli, että mä en ole siinä paikalla. Hän näki sen lapu. Sitten hän sanoi kaikkien edes sillai, kaikkien kuulen, että tällä jalkakipua. Hän sanoi sillai vähän niin kuin ivallisesti sen, että hän ei niin kuin uskonut siihen, että mulla oikeasti sairasloma oli perusteltua. Ja tämä ei ole ainut tällainen kokemus. Että mulla on jostain muistakin yhteyksistä tällainen sama kokemus, että he välillä niin kuin saattaa aika niin kuin sillai härskisti ryhmässä tavallaan puhua selän takana muista henkilöistä. Ja sen takia mä oikeastaan laitan tähän, että en arvosta. Mun mielestä savolaisilla on olisi tosi hyvä potentiaali olla näissä ylemmissä kategorioissa. Mutta mä en voi sille vaan mitään, että aina kun mä kuulen sen savolaisen murteen, niin mulla tulee ekana sellainen ajatus, että mä en välttämättä luota tähän tyyppiin. Ja mun pitää olla tosi varovainen, mitä mä sanon. Että mä sano mitään niin kuin sellaista, mitä myöhemmin savolaiset vois käyttää mua vastaan. Koska mä oon nähnyt sen muutaman kerran. En pelkästään siitä näkökulmasta, että musta on puhuttu selän takana jotain, vaan myöskin mä oon kuullut muutaman kerran sen, että jostain muusta on puhuttu selän takana jotain.
En oikeastaan ymmärrä, että minkä takia niin kuin savolaisten täytyy välillä tehdä näin, koska mä sanoisin, että he tulis ilmankin tätä hyvin toimeen ihmisten kanssa. Seuraavana on sitten vuorossa sieltä Savon läheltä karjalaiset. Ja karjalaiset voisin sanoa sillä, että he on myöskin aika sosiaalisia, eli heidän kanssa tulee niin kuin aika hyvin toimeen. Siinä mielessä he on aika avoimia ihmisiä ja heillä löytyy myös samalla tavalla sitä juttua niin kuin savolaisilla. Ja mulla on pääosin karjalaisista hyviä kokemuksia. Ja he on sellaisia jotenkin energisiä myöskin ihmisinä. Ja mä laitan karjalaiset, mä laitan tähän neutraalikategoriaan, että hei, jossain karjalaisessa myöskin on vähän tätä savolaisuutta. Eli he on myöskin aika sellaisia suorapuheisia ja saattaa joskus sanoa jopa aika ilkeästikin. Mutta näissä karjalaisissa se piirre korostuu vähemmän kuin savolaisessa. Eli paljon useammin, jos näkee karjalaisen, niin se saattaa olla, että se on ihan sellainen reilu tyyppi. Siinä mielessä on ilkeä tai ei puhu muista pahaa. Mulla on pääosin positiivisia kokemuksia. Ja nämä karjalaiset, ehkä jos ajatellaan vielä, niin kuin mä itse asun Puolassa, niin tämä karjalaiset on kaikesta lähempänä tätä puolalaista mentaliteettia. Seuraavana vuorossa on satakuntalaiset. Ja mulla on muutamia kokemuksia heistä, muun muassa Intistä ja opiskeluajoilta. Ja mä oon huomannut, että heillä on aika iso ego lähtökohtaisesti. Eli jos sä oot satakuntalaisten kanssa tekemissä, niin he yleensä on sellaisia tavallaan, että he ottaa yleensä sellaisen johtajan roolin. Ja se on mun mielestä välillä menee vähän ylikin se, että tuntuu, että heillä on aika isot luulot itsestään. Ja heillä on aika iso itseluottamus. Sen voin sanoa, että he hankkiutuu myös tällaisiin johtaja-asemiin aika helpolla. Nämä satakuntalaiset on myöskin mä en oikeastaan missään muussa näissä ryhmissä ole tavannut sellaista yliedustusta. Eli varsinkin raumalaiset, niin naiset, niin he käyttää nuuskaa. Ja tää on mun mielestä aika jotenkin yllättävä juttu. Et mä en niin kuin muissa näissä ryhmissä ole kohdannut sellaista samanlaista, että niin moni nainen käyttää nuuskaa. Ja mä niin kuin laitoin ton kipparikallen tuohon sen takia, että on justilla aika voimakkaita ihmisiä. Ja sitten myöskin, jos asiat ei mene suunnitelmien mukaan, niin hän saattaa kiivastua aika nopeasti. Että on vähän niin kuin, se tuntuu, että siellä Rauman seudulla, niin siellä täytyy jossain hanavedessä olla steroideja tai jotain. Että mä en keksi mitään muuta syytä, minkä takia heillä on niin iso ego. Ja mä laitan heidätkin tähän neutraaliin. Et mulla ei sinänsä niinku heistäkään ole sellainen huonoja kokemuksia. Ja he on samalla tavalla reiluja kuin tamperelaiset. Mutta ehkä se syy, minkä takia mä en laita tuohon arvosta kategoriaan, on se, että heillä vähän menee yli välillä ne jutut. Et se on välillä aika humorististakin heidän juttunsa. Ja seuraavana meillä on vuorosta suomenruotsalaiset. Ja suomenruotsalaisista sanoisin sen verran, että heitä on oikeastaan vähän niin kuin kahdenlaista. Eli se toinen ryhmä on sellainen, että he on aika perinteisiä suomenruotsalaisia. Ja heillä tuntuu maailmankuva olevan sellainen ruotsisentristinen. Eli toisin sanoen he on aika ylpeitä siitä ruotsalaisuudesta. Ja heillä tuntuu olevan vieläkin sellainen maailmankuva, että Ruotsi on sellainen suurvalta. Ja se käy jossain tilanteessa ilmi. Eli mä oon opiskellut tuolla Vaasan seudulla ja muutaman kerran oon törmännyt sellaiseen ilmiöön, että he on vähän niin kuin suomenkielisiä kohtaan katsoo vähän nenänvartta pitkin. Mutta sitten tämä toinen suomenruotsalainen ryhmä, he on enemmänkin tällaisia
globalisteja. Eli he on vähän samanlaisia kuin nuo helsinkiläiset, että sä tulet tosi hyvin kanssa heidän toimeen. Ja sanotaan, että he on oikeastaan vielä positiivisempia kuin helsinkiläiset. Eli he on enemmänkin tällaisia, he on aika tsemppaavia he on jotenkin optimistisia ja heillä on muutenkin sellainen, että he ottaa myöskin hyvin porukkaa. Eli mun on nämä suomenruotsalaiset, mun on pakko laittaa ne tähän arvostan kategoriaan, koska oikeastaan jos miettii näitä kaikkia ryhmiä, niin mulla on kaikista eniten positiivisia kokemuksia suomenruotsalaisista. Ja sen takia he ansaitsevat tämän arvostan kategorian. Ja sitten seuraavana vuorossa on pohjanmaalaiset. Ja aloitetaan tämä sillä maininnalla, että kaikista sosiaalisin suomalainen, minkä kanssa mä oon ikinä ollut tekemisissä, niin on Pohjanmaalta. Ja sanoisin, että he on kanssa sosiaalisia hyvällä tavalla. Ja kun mä olin opiskelemassa Pohjanmaalla, niin musta aina tuntui siltä, että mut otettiin hyvin porukkaa heidän toimesta. Ja he on myöskin reiluja samalla lailla kuin tamperelaiset. Ja ehkä erona noihin uusmaalaisiin, niin heidän kanssa ei tarvi olla niin poliittisesti korrekti. Et se on iso plussa mulle, että sä voit heittää ihan minkälaista läppää haluat heille. He kyllä, tavallaan jos sä oot jossain porukassa, siellä on pohjanmaalainen, niin sä tiedät, että sä voit vähän niin kuin sanoa, mitä sylki suuhun tuo. Ja sen takia mä laitan pohjanmaalaiset tähän parhaimpaan kategoriaan. Mun mielestä se on niin kuin kaikista suomalaista. Mulle on jäänyt kaikista positiivinen kuva juurikin siitä syystä, että he on sosiaalisia. He ottaa hyvin porukkaa mukaan, he ei luule itsestään liikoja. Ja sitten, että heidän kanssa voit olla aika lailla oma itsesi. Ja seuraavana on vuorossa lappalaiset. Ja mä en erotellut lappalaisia ja saamelaisia omaksi ryhmäkseen sen takia, että mulla ei hirveästi saamelaista kokemusta. Ja mä en sen takia voi heistä oikein puhua. Mutta sanotaan, että noista lappalaisista mulla on jäänyt sellainen mieleen, että he on hyvinkin reippaita ihmisinä. Eli he on sellaisia, niin kuin, he ei ole sellaisia lusmuja. Ja he on myöskin sosiaalisia. Ja sanoisin, että he on myöskin sellainen liikunnallisia aika usein. Aika usein, kun sä oot jonkun lappalaisen kanssa tekemissä, niin hän on hyvinkin sellainen menevä ja liikunnallinen ihminen. Ja mulla on kanssa lappalaisesta niin on pääosin positiivisia kokemuksia jäänyt käteen. Eli ehdottomasti menee tuohon arvostan kategoriaan. Ja sitten seuraavana vuorossa on nämä keskisuomalaiset, eli nimenomaan tämä ihmiset, jotka on sieltä Jyväskylän seuduilta kotoisin. Ja jyväskyläläistä sun muista keskisuomalaista, he ei tavallaan niin kuin, mä en sinänsä niin kuin näe sellaista niin paljon sellaisia erityispiirteitä heitä, että he on aika niin kuin, he on jollain tavalla niin kuin se Keski-Suomi nimenäkin sanoo, niin he on sellainen keskiarvo suomalaisista. Ja mä laitan heidät tuohon neutraaliin sillä perusteella, että mulla ei oikeastaan niin kuin ole erityisemmin mitään hyvää tai mitään huonoa sanottavaa. Että he on sellaisia, niin kuin, että heidän kanssa tulee aika hyvin toimeen, mutta heiltä ehkä puuttuu sellainen, että heillä olisi erityispiirteitä. Seuraavana tulee Kainuun seutu, eli siellä on muun muassa toi Kajaani on se iso kaupunki. Ja mun on pakko sanoa heistä, että mä en oikeasti tunne ketään kainuulaisia. Eli he on jotenkin niin kuin siinä mielessä, mä en tiedä, siellä ei taida hirveästi olla niin kuin tuolla seudulla asua porukkaa, niin mä en tiedä minkälainen on kainuulainen.
Ja mä vaan tiedän, että siellä on aika paljon metsää ja hienot maisemat, niin mä laitan heidät tuohon neutraaliin kategoriaan. Mä en ole ikinä käynyt täällä Kainuun suunnalla. Ja mä en tiedä, että onko sellaista paikkaa edes olemassa. Että onko tää joku Suomen Area 51 vai mikä, mutta mä ihan sen takia, että he on niin näkymättömiä mulle, niin mä laitan heidät tuohon neutraaliin kategoriaan. Ja sitten viimeisenä tulee tää romaanit. Ja mun on kyllä pakko sanoa romaaneista, että he tavallaan niin kun, joo, heillä on hieno sellainen omanlainen kulttuurinsa, mutta mulla on oikeastaan jonkun verran sellaisia negatiivisia kokemuksia heistä. Että mulla on jotenkin sellainen tuntuma, että he on aika aggressiivisia välillä ja he ei niin kuin oikein ehkä halua muiden suomalaisten kanssa olla tekemisissä. Ja mulla on oikeastaan niin kuin sellainen ainut läheltä piti tilanne kokemus noista romaaneista. Mä muistan, että mä olin kerran tuolla baarijonossa ja sieltä tuli sellainen romaaniporukka. Ja mä katsoin jotain ohi menne ja sitten tää yksi niistä porukasta hän vaan niinku sanoi silleen, että mitä sä oikein katot mua, että onko sulla jotain mua vastaan ja sillä hän tuli töniin mua ja sit tää tilanne raukesi siihen, että joku siitä porukasta tuli joku väliin ja sen takia se ei sitten eskaloitunut pahempaan suuntaan, mutta mä tavallaan niin kuin en haluaisi laittaa ketään tähän huonoimpaan kategoriaan, mutta mun on pakko laittaa heidät just tämän takia, että he on aggressiivisia. Ja oikeastaan sellainen niin kuin ainut puukotustarinakin, mikä mulla oikeastaan on ollut tavallaan tutuilta kuullut, niin on nimenomaan näistä romaaneista. Et kuulin sellaisen tarinan, että oli illanvietos ollut ja sitten oli tämä yksi henkilö hän oli vissiin jotenkin soittanut suuta vähän näille romaaneille. Ja sitten häntä oli loppupeleissä sitten puukotettu. Ja mun mielestä se on vähän niinku se on aika iso miinus mulle, että jos on niinku, tiedät siitä porukasta, että sun ei kannata ottaa turhaa kontaktia. Ja siitä syystä mä laitan nämä huonoimpaan kategoriaan. Ja okei, mulla on oikeastaan yksi kouluajalta ihan positiivinenkin kokemus yhdestä romaanitaustatyypistä. Hän oli niinku tosi fiksu ja tuntui, että hän oli niinku meitä muita sillain niinku henkisesti vanhempi. Mutta mä en osaa sanoa siitä. Musta tuntuu, että hän ei ehkä ollut niin paljon tässä romaanikulttuurissa läsnä, että voi johtua siitäkin. Mutta mä sanotaan, että se on siinä mielessä mulle helppo valinta, että jos joku näistä ryhmistä on oikeasti aggressiivinen, niin mun on vaan pakko laittaa se tähän huonoimpaan kategoriaan. Mutta joo, tässä oli tää tiivistys näistä kaikista ryhmistä. Ja sanotaan vielä tähän, että nämä ei ole mitään absoluuttisia totuuksia, vaan nämä on mun henkilökohtaisia kokemuksia näistä ryhmistä. Ja voi olla, että jos näihin olisi enemmän kokemusta näistä ryhmistä, niin osa näistä voisi mennä yhden askeleen eteenpäin tai yhden askeleen taaksepäin. Mä sanoisin, että nämä on kuitenkin aika sillä, että ei voi niin kuin sanotaan, että menisi vaikka täältä tänne ihan alimpaan, niin se on aika epätodennäköistä. Mutta joo, tässä oli tällainen tiivistelmä kaikista suomalaista ryhmistä. Ja en tiedä, puuttuko joku ryhmä, mutta tämä on nimenomaan mun kokemukseen perusteella. Ja laita ihmeessä tuohon kommentteihin, jos olet eri mieltä näistä rankingeista. Olisi mielenkiintoista kuulla myös muiden kokemuksia näistä ryhmistä ja siitä, että pitikö ne paikkaansa vai oliko ne ihan hatusta vedettyjä. Kiitoksia videon katsomisesta.